Joo, vuoden 2019 viimeistä sonnontaita vaan kaikille. Tuli käyty S-Marketissa. Näillä näkymin tämän vuoden viimeinen kauppa. Reppu. Mitäs tuli S-Marketista haettua? Viimeisillä hiluilla taas mentiin. Jäi vissiin 5 € vielä käyttämättä. Metsämarjaa. Fun light. Sitten, oho, se oli jogurtit mennyt jo ruttuun, kun oli reppu selässä. Vanilja. Arki. Hyvä. Suomalainen. Jogurt. Jogurt. Sitten vähän halpoja omenia. Monta siinä nyt on? 3, 4, 5, 6, 7. Onko siinä 8 omenaa? Niin. Euro 35 senttiä. Sitten leipää. Jälkiuuni on hyvä. Jälkiuuni leip. Sitten vähän uunilenkkiä, euro 19 senttiä, tääkin noussut 19 senttiä vissiin, ennen sai alle euron. Mutta täytyyhän se nyt hintaa nostaa, kun on uusi pakkaus, muovipaskaa. Mitäs täällä vielä on, kun on kädet kipeät, eikä siis tällaista pakettia ottaa kunnolla tuolta. Rannetta jo vihloa. Isoja kananmunia. Leivän päälle saa munaa. Pääsiäistä kohden mennään. Onko munat ehjiä? On. Isoja munia. Joo, tässä oli näillä näkymin tämän vuoden viimeinen kauppareppu. Siellä on vähän pakkaista. Vielä kärsi polkupyörällä mennä. Tiet on sulat, kuivat. Tä näin. Siinä on taas kypsä sili. 2 kypsää. Mutta ei mulla taas muuta. Hyvää loppuvuotta kaikille.